No niin, se olisi viimeinen kaupakassi tuolta K-Marketti Kympistä Kasperista. Se oli tänään tosiaan auki viimeistä päivää ja kaikki oli puoleen hintaa, että ne on mennyt sillä lailla, että sunnuntaina on ollut miinus 20, sitten eilen maanantaina miinus 30 ja nyt tiistaina miinus 50, että siellä oli aika tyhjillään jo tietenkin kaikki, mutta kyllä sitten vähän löytyi mullekin. Eikä vasta päässyt kuin 1:30 päivästä menemään, kun olin yön töissä, niin heti aamusta päässyt katsomaan, mutta kyllä se aika hyvin tavaraa tarttu, niin ihmetellään, mitäs kaikkia mukavaa sieltä tuloa. Sieltä aivan ekana ostin tämmöstä kauraruokapippuri. Sitten kasvisjauhispihviä. Sitten ostin tämmöstä jäätelöä. Näitä olisi ollut siellä vielä, näitä aina näitä jäätelöitä, mutta mä en oikein tuossa mangossa tiedä, että onko se hyvä, niin mä viittin ostaa nyt kuin yhden vaan. Sitten tämmösiä, eli kalamaksaöljytabletteja. Toinen kauraruokapippuri. Sitten kaksi tällaista Gueltin vaniljakastiketta, kun nyt pitää muuta kakkua tehdä, niin on sitten vaniljakastiketta siihen. Sitten paprika. Niitäkään ei enää ollut paljon. Sitten suurin osa, mikä siellä oli, niin oli aika huonoksi mennyt. Että tietenkään sinne, kun menee kiinni tänään kauppa, niin ei ole hetken tilattu enää tuorettakaan. Sitten tämmönen tomaattisilikastike. Tällaisia spagettia. Sitten tämmönen kahvi. Kahvitähän siellä nyt ei tietenkään enää ollut. Oli tätä ja sitten jotakin niitä papukahvia jonkun verran. Tuommoinen. Sitten tämmöisen löysin. Tää ei ollut limsahyllyllä. Limsat oli ostettu, mutta tää oli piilossa tuolla vessanpapereiden luona, niin mä otin tän sieltä. Sain sieltä sitten limsan. Juustoa siellä nyt ei tietenkään oikein ollut, paitsi tämmöstä vegaanista juustoa oli. Tai juuston kaltaista, niin katsotaan minkälaista tää nyt on. Tuossa kun hampurilaisen kuva, niin kai tää soveltuu sitten vähän niinku lämmitettäväksi, kun yleensä ne vähän on, ettei sovi. Sitten Rikille kaksi sellaista kanasiivuhommaa. Ja sitten Rikille näitä ydintäytekeksejä. Sitten kolmea tippiä. Silimango. Sitten tämmönen. Ja tuommoinen. Ne oli jo uutta kauppakassia laittanut, että K-Supermarket, niin se tosiaan tuossa onkin näkyy, minkä näköinen se onkin. Ja se avautui 9. päivä kesäkuuta sitten. Ja katsotaan nyt vähän minkälaista normaalina hintana olisi maksanut. 54,86 €, nyt sitten puoleen hintaan niin 27,31 €. Ja tietenkin tuo kalamaksaöljytabletti nyt on normaalisti sen 11,45 €, niin se nyt jo suuren osan tuosta toinen. Että. Mutta tosiaan tuommoiset settit, että se oli viimeinen kerta tosiaan nyt sitten K-Marketti Kympissä, Kasperissa. Ei muuta kuin varmaan seuraavaksi sitten joutuu tekemään kauppakassi siitä, kun käy ekaa kertaa siellä kaupassa. Jos ei nyt 9. päivä heti pääse, niin siinä lähiaikoina. Ei muuta kuin hyvää viikonjatkoa ja olkaa ahkeria.